kesä on kuumimmillaan, mutta nyt on just hyvä aika alkaa miettimään ensi talvea, sillä ensi talven laskukausi alkaa jo ihan muutaman kuukauden päästä, koska juhannus on takana, niin mitä muutakaan sitä lumilautailija tai laskettelija miettii, kun tulevaa kautta. Ja itselläkin on jo ensi kaudelle hissilippu plakkareissa takataskussa hankittuna, jotenka ensi talvena ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin mennä sinne rinteeseen, niin sehän on vähän sitten niin kuin ilmainen reissu. Mä oon ite laskenut vasta yhden lyhyen kauden, ja tällä videolla mä ajattelin vähän kertoa tästä mun viime talven matkasta. Mä oon ite kattonut paljon YouTubesta videoita, joissa kerrotaan aloittelijoille hyviä ja huonoja vinkkejä ja vähän outoja vinkkejä. Ja ehkä tässä mun videon tarkoituksena on nyt sit sellainen, että tää on mun omasta näkökulmasta semmonen video, mitä mä oisin ite toivonut näkeväni, kun mä aloitin laskemisen 33-vuotiaana ilman, että mä olin lumilautaillut koskaan ja oon käynyt suksilla laskemassa viimeksi niin kuin yli 15 vuotta sitten. Niin siitä näkökulmasta tää video. Ja tällä videolla käsitellään, että mistä mun innostus sai alkunsa, minkälaiset kamat mä ostin, minkälainen se mun aloitus oli, että missä mä aloitin laskemaan, miten tapahtui, kun mä menin eka kertaa rinteeseen, mitä mä opin tämän kauden aikana ja mitä mä haluan oppia ensi kauden aikana. Mistä innostus lumilautailuun? Silloin kun mä oon mennyt peruskoulussa tuonne Jyväskylän Laajanvuoreen laskemaan, niin mä olisin halunnut jo silloin laskea itse asiassa laudalla. Tai eka kerran me mentiin itse asiassa koulun kanssa laskemaan Riihivuoreen tuonne Muurameen. Ja mä oon niin kuin aina halunnut laskea laudalla. Ja musta oli tosi coolia, kun meidän luokkalaiset, pari poikaa ja ehkä yksi tyttö taisi laskea laudalla. Mutta sitten niin kuin se jotenkin ajautui siihen suksihommaan. Ja sitten mä oon niin kuin itse asiassa vuosia jo miettinyt sit näin aikuisijälläkin, varsinkin skeittauksen aloittamisen jälkeen, että musta olisi tosi kiva laskea laudalla. Mutta se on jotenkin sit tuntunut niin hankalalta ja vaikealta. Mutta sitten mulla on pari kaveria, jotka niin kuin laskee laudalla ja erityisesti yksi ystävä, niin sitten hänen kanssaan puhuttiin tästä lautailusta ja jotenkin se alkoi tuntua siltä, että vitsi, mulla on aikuisten palkkatyöstä aikuisten rahaa, niin miksi mä en vaan niin kuin aloita sitä lautailua? Että mikä mua oikeasti niin kuin estää? Että joo, mä voin kuolla, mutta mä voin kuolla kaikkialla muuallakin. Että se on tavallaan niin kuin tyhmä syy olla aloittamatta tätä harrastusta, että pelkää niin paljon jotain loukkaantumisia tai muuta, vaikka se on ihan validin pelko. Mutta sitten mä vaan yhtenä päivänä, mä vähän olin kattelun lautia ja mä oon sillä, että mä hyperfokisoidun johonkin asiaan tosi kovasti. Ja sitten mä aloin tsekkaa netistä lautia, vähän erilaisia, mutta ensimmäinen asia, mihin mä oikeastaan törmäsin, niin oli se, että voiko musta tulla lautailija, kun mä oon lyhyt ja sit mä oon niinku mittareiden mukaan ylipainoinen. Et kun mä olin kattelun videoita, niin sit niissä sanottiin, että tärkeintä olisi se, että se laudan paino, tai että sä kohtaat sen pituuden ja painon ja sen laudan kanssa niin kuin yhteen. Ja sit mä niin kuin mietin pitkään, kun mä katsoin niitä niin kuin naisten, lumilaudat on kategorisoitu miesten ja naisten lautoihin, mikä on hämmentävä juttu, koska se lauta pitäisi nimenomaan ostaa sen pituuden ja painon perusteella, ei sukupuolen perusteella. Naisten laudoissa, kun katsoin niitä niin kuin speksejä, niin niissä oli, että naisten laudan niin kuin paino, että niin kuin lautailijan painoraja on tosi kapea, ja mä ylitin sen sitten aika reippaasti. No sit mä katsoin Nitro Finlandilta, että se olisi täällä Suomessa semmoinen paikka, ja että sieltä voisi ehkä niin kuin ostaakin lautaa. No mä laitoin sinne sitten sähköpostia, kun mä oon tämmönen internetti-ihminen, en tykkää soitella enkä mene liikkeeseen potkimaan renkaita. Niin kävin siinä sitten päivän verran sähköpostikeskustelua, mittasin jalkojani. Ihminen laittoi sieltä mulle eri lautavaihtoehtoja ja sain niissä sitten valita ja keskusteltiin kaikesta mahdollisesta. Päivän päätteeksi mulla oli lumilautapaketti. Eli mä päädyin ostamaan sitten oman lumilautapaketin. Ja syynä oli se, että mä olin ihan varma siitä alusta lähtien, että mä tuun laskemaan niin paljon, että se mun kannattaa ostaa omat kamat. Tässä oli ehkä epäilijöitä sillä aika paljon ja ehkä itsekin välillä epäilin sitä, että
että kannattaako niitä omia kamoja ostaa. Varsinkin kun nykyisin ainakin täällä Jyväskylässä ja varmaan siis muuallakin, tai Jyväskylässä ja Muuramessa, ainakin on semmoinen niin kuin välinekausarikortti. Eli sä maksat samalla lailla kuin rinnekausarin, niin välinekausarin, ja sillä sitten saat niin kuin kamat ilmaisiksi kauden ajan. Mutta mä jotenkin ajattelin, että mä haluan niin kuin omat kengät ja omat kamat, että mä haluan ehkä niin kuin myös aloittaa sen lautailun niin kuin jossain muualla kuin siellä keskuksessa. Että mä haluan vähän niin kuin käydä treenaamassa, vähän niin kuin skeittausta omilla ehdoilla jossain muualla. Ehkä myös sen takia, että mä ajattelin, että mä oon niin nolon näköinen, että mä en halua paljastua sillä, että mä kaadun ja näytän tyhmältä. Ja mun niin kuin pahin pelko oli se, että mä en pääse ylös. No, mä sitten ostin laudan. Lauta on Nitron Prime 149 senttinen. Ja tää on tosiaan siis miesten mallistosta. Ja miesten mallistosta sen takia, että se kohtaa pituuden ja painon kanssa. Se on sillai hassu juttu, että ne on jaettu. Niin kuin tuossa aikaisemmin mainitsin, että ne on niin kuin jaettu sukupuolen mukaan. Koska siis tää on ihan tosi hyvä lauta. Graffa-hommissa on semmoinen jännä, että onneksi sattui Nitron valikoimasta löytymään tämmöinen graffa, jonka olisin valinnut, vaikka taisi ollut naisten lauta. Ehkä omaa makua ne naisten laudat niin kuin graafisesti hivelöi silmää ehkä vähän enemmän verrattuna näihin miesten lautoihin, mutta sitten on kuullut, että miehet taas haluaisi niin kuin naisten lautoja grafiikan puolesta. Esimerkiksi vaikka joku pinkki lauta tai kukkia tai jotain muuta. Että sinänsä ehkä toivoisin jatkossa tässä maailmassa, että olisi vaan lautoja. Sitten mulla on tässä naisten valikoimasta siteet. Nää on Cosmic Nitrolta kanssa. Ja mitähän muuta tästä laudasta tai siteestä. No ehkä mä en sillä teknisesti hirveästi hömpöttele tässä, koska mä en teknisesti näistä juurikaan ymmärrä mitään. Tai ymmärrän, mutta mun mielestä se ei ehkä ole validia siinä vaiheessa, kun aloittelee. Että mä itse vaikka luotin siihen Nitron myyjän niin paljon, että mä sanoin sille, että mä oon aloittelija, mä en ole koskaan laskenut. Ja mä haluaisin semmoset vermeet, että mä pystyn laskemaan niillä vaikka yksi tai kaksi kautta. Ja tämmönen paketti siitä sitten kasautui. Ja mä luulen, että jos mulla olisi ollut vähän lötkempi lauta, niin moni asia olisi ehkä ollut helpompaa, mutta sitten niin kuin mä en tiedä paremmasta, niin tää lauta on mulle just sopiva. Tai että ekan laskukauden jälkeen niin mä oon tottunut tähän, mä en tiedä mistään muusta, mutta niin kuin me tullaan hyvin toimeen hänen kanssaan. Mä itse asiassa pistän näitä teknisiä tietoja tuohon alas. Ne linkit ei ole semmosia maksulinkkejä, tai siis minä en saa niistä mitään, että niitä klikkailette, niin voitte ihan huolella klikata niitä. Kenkinä mulla on tosiaan naisten mallistosta Nitron Crownit TLS-nä, eli TLS meinaa tätä narujen sidontatapaa. Näitä on paria erilaista, ja mietin, että otanko mä boat vai norminauhat vai mitkä, mutta oikeastaan, kun mulla ei ole kokemusta muista kengistäkään, niin mä voin vaan sanoa, että nämä on hyvät kengät mun jalkaan. Kun mä ostin näitä kenkiä, niin mä en sovittanut näitä. Ja se pelotti ihan tosi paljon. Ja tälleen nettiostoksena se meni niin, että mun piti mitata mun jalka. Ja sitten se vaan tyyppi osasi valita mulle oikeat kengät. Ja siinä oli siis ehtona myös se, että mä voin palauttaa ne ja ottaa toista, jos on sekin ollutkin huonot. Ja mä sain pari vaihtoehtoa. Nää oli niistä ehdotetuista kalleimmat. Mutta sit mä juttelin sen mun friendin kanssa näistä kengistä. Ja se oli vähän sillä, että niissä ei niinku kannattaisi säästää. Että kannattaisi ottaa niinku hyvät. Ja mä sit päätin, että riskillä, että ei säästetä ja otetaan nää. Kun lumilautakengät laittaa eka kertaa jalkaa, jos ei koskaan laittanut, niin se fiilis on vähän outo, eli ne tuntuu vähän pieneltä. Ja varsinkin kun nämä on niin kuin tosi jämäkät kengät, niin
siinä tulee helposti, niin kuin mullakin tuli semmoinen olo, että onko nämä liian pienet, että mitä mä nyt teen, apua, pitääkö mun vaihtaa nämä suurempaa. Ja siinä vaiheessa mä katsoin paljon YouTube-videoita ja luin kaikkia foorumeita ja siellä niin kuin sanottiin, että anna niille aikaa. Anna aikaa. Ja luota siihen, että se on oikein kokoinen. Että se vähän tuntuu tiukalta, mutta ei saa sattua. Ja mulla oli just semmoinen tilanne. Mä onneksi luotin siihen, koska nyt laskukauden jälkeen niin kuin netissäkin sanottiin, että sä toivot, että ne olisi niin kuin uudet. Ja mä toivon, että ne olisi niin kuin uudet. Nää on ollut tosi hyvät. Nää on lämpimät. Nää on napakat, mutta kuitenkin sillä sopivan joustavat. Se on niin kuin, mäkään en uskonut siihen, kun mä luin näitä arvosteluita ja näistä lumilautakengistä kaikkea. Mä en uskonut, että se on totta. Mutta uskokaa tai älkää, se on totta. Sitten kun sä oot ajanut ne kengät sun jalkaa, niin näistä tulee niin kuin yhtä sinun kanssa. Mutta se voi olla myös niin, että kun sä ostat ne kengät, niin varsinkin kokeilematta, jos ostat. Että siinä voi käydä niin, että ne on niinku huonot. Mut sit varsinkin, jos sä ne niinku vuokrakaumat otat, niin siellä sit varmasti on sillä, että niitä kenkiä on käytetty jo niin paljon, että ne varmaan holahtaa ekalla niin jalka ja on niinku hyvä. Mutta omissa uusissa kengissä, niin niissä joutuu vähän sitä sisäajoa niin sanotusti tekemään. Mutta on tyytyväinen, että sijoitin paljon rahaa kenkiin. En ostanut niitä halvimpia mahdollisia. Toki en taaskaan tiedä mistään muusta, mutta olen kyllä tykännyt näistä. Sen mitä tein, niin ostin tänne erilliset pohjalliset. Mä en nyt niitä ota täältä sisältä, koska ne on tosi vaikea laittaa tänne takaisin. Laitan linkin ja kuvaa ja kaikkea tähän näin. Mulla on tosiaan se lättejalka ja mulla kävi sillä, että mulla on niinku holvikaaret. Varsinkin kipeytyi ihan tosi kovasti. Ja mä päätin, että mun täytyy tehdä sille asialle jotain, niin mä ostin sit semmoset niinku hieman muotoillut. Jos mä olisin asunut pääkaupunkiseudulla, niin mä olisin käynyt tekemässä semmoset niinku ja oman jalkaan muotoillut. Mutta ehkä jonain päivänä mä vielä teitän semmoset. Mutta kun mä hankin ne uudet pohjalliset, niin ne kivut loppu siihen. Jotenka jos sulla on lättejalka tai muita jalkaongelmia, niin suosittelen hankkimaan semmoset pohjalliset. Joko semmoset niinku vähän muotoillut vaikka holvikaarista, jos on lättijalka, tai sitten suoraan omaa jalkaa muotoillut. Koska on paljon mukavampaa laskea pitkääkin päivää tai useampia peräkkäisiä päiviä, kun on hyvät kengät ja jalat on virkeänä. No, siinähän on niinku nää peruslaskukamat, että meillä on lauta ja meillä on siteet ja meillä on kengät. Mut se mikä kuuluu vielä peruslaskukamoihin, niin on kypärä. Ilman kypärää ei kannata mennä rinteeseen, no helmet, no respect. No miten sitten päädyin tähän kyseiseen kypärään? Mä kyselin vähän Instagramissa, että mikä olisi niinku hyvä kypärä, ja tää Kiron Ledge sai niinku parhaimmat arvostelut ja eniten niinku kannatusta, että tää on mipsinä, eli mikä tarkoittaa sitä, että kun sä kaadut ja sun aivot hölskyy päässä, niin tää estää sitä kierteistä liikettä tai jotain vastaavaa, joka niin kun sä kaadut, niin vielä enemmän estää, että saisit aivovaurion tai yrittää estää sitä. Mulla on ollut skeittikypäriä paljon erilaisia ja mä haluan, että mun kypärä on hyvä. Ja tää on kyllä ollut semmonen. Mulla ei niin kun muista lumilauta tai laskettelukypäristä oo kokemusta, mutta siis tätä malliahan näkee ihan tosi paljon ihmisille, etenkä on niin kuin tää on hyvä. Mulla on tässä vielä tolle Insta 360 kameralle toi mountti päällä ja itse tykkään käyttää näitä korvaläppiä. Kaiken lisäksi tää kypärä on ihan sikahyvä siinä, että jos sä menet talvella luistelee, tää on lämmin, tää on hyvä. Tai jos sä vaikka pyöräilet talvella, niin tässä on nää korvaläpät ja kaikkee. Tää kypärä on myös sillai lämmin, että jos ei ole kauheasti pakkasta, niin tää päässä pystyy, tai että voi olla pelkkä tämä. Mutta mä oon sit Varustelekasta ostanut tämmösen, mikä tää on tämmönen siis kypärämyssy. Niin näitten tämän kompon kanssa niin pärjää kyllä pakkasella kuin pakkasella. Ja mä kyllä suosittelen, että jos niin kun on kylmä, missä laskettelet niin kun oikeasti paljon pakkasta, niin joku tämmöinen kypärämyssy alle
tosi ohut kypärämyssy, huom. Tai sitten semmoinen niinku kypärämyssy päälle. Mulla on myös semmoinen fleece-huppu, mikä on ollut kyllä hyvä, sit kun on oikeasti kylmä. Ja kun aloittaa tämän lasketteluharrastusta, niin ei ole pakko ostaa kaikkia kamoja. Kannattaa miettiä, että tarviinko mä just tota just tällä hetkellä, vai olisiko mulla jotain vanhaa kaapissa, mitä mä voisin käyttää. Tai esimerkiksi mä ajattelin, että tälle kypärämyssylle ja sille fleece-hupulle tulee varmasti myös muita käyttöä. Että alkusijoitus on ollut tosi kova mulla, mutta tota, niin se on ollut niinku börtti. No sitten laskettelulasit. Mulla on Salomonin lasit. Nyt en muista, että mikäs malli tää on, mutta Salomonin lasit. Ja näissä on tää heijastinpinta semmonen, että se vaihtelee valoisuuden mukaan. Ja mä mietin alussa, että kannattaako mun ostaa laseja. Ja sit kun mä ostin nää lasit, niin mä olin siellä rinteessä, että miksi mä ostin nää lasit. Aloittelijana musta tuntuu, että mun on tosi vaikea laskea lasit päässä. Että jotenkin niin kuin mä en näe. Ja kauden jossain vaiheessa mä tajusin, että se johtuu siitä, että mä en näe, on se, että mä katson mun jalkoja. Ja laskettelussa ei pitäisi, tai lautailussa ei pitäisi katsoa jalkoja. Ei missään nimessä pitäisi katsoa jalkoja, vaan eteenpäin. No sitten kausi eteni ja tuli kirkkaita päiviä, niin mulla oli pakko opetella käyttämään näitä lasia, koska mä en nähnyt mitään. Ja sen jälkeen mä oon käyttänyt näitä ja tykännyt näistä. Kun meet ostaa laseja, niin ota sun kypärän mukaan, oma kypärä mielellään, että se on siinä asetuksessa, missä sä käytät, ja osta nämä lasit sen kypärän, että sun on se kypärä päässä. Sun naama, sun päänkoko, sun kaikki niinku vaikuttaa siihen, että mitkä ne lasit on niinku sopivat. Että jos sun lasit ja kypärät ei lasi ja kypärä ei sovi yhteen, niin sä oot oikeasti pullassa ja sä oot laittanut huonot rahat. Niiden pitää sopia sillä, että ne ei paina nenään, ne ei paina otsaan, sinne jää mitään isoa rakoa tai että ne lasit ei mene sun kypärän päälle. Niin jos ostat lasit, niin testaa sen sun oman kypärän kanssa, jos se sulla on oma kypärän mukana, niin sit sen kypärän, sellaisen kypärän kanssa, mitä sä käytät. Et jos sulla on vaikka Kiron kypärä, niin lainaa sieltä vaikka mistä menetkään ostaa, niin Kiron kypärää. Mutta näin jos sillä on ihan pakko osto ekana. Sä voit käyttää myös aurinkolaseja tai jotain muuta vastaavaa, mutta ei ole semmoinen niinku day number one juttu. Että voit ostaa vaikka vähän myöhemminkin. Hanskat. Eniten rinteessä ärsyttää se, että jos on kylmä, se on tosi ärsyttävää, että niinku varpaita palelee, sääriä palelee, peppua palelee, yläkroppaa palelee, naamaa palelee. Nämä Hestran lapaset, nämä on muuten lämpimät. Mä sain nää joululahjaksi, ja silloin oli viime talvena oli just ne kylmät kaudet. Oli niin kylmä, että laskettelurinteet ei ollut auki. Mut mä käytin näitä muutamana tosi kylmänä päivänä, ja ei ollut muuten kylmä. Ja näitäkin mä ajattelin, että mä voin käyttää näitä myös muuten ulkoillessa vaikka talvella. Näistä saatan sisälmyksen pois, ja nää pystyy niinku pesemään tai muuta vastaavaa, nahkaa, voitelee, niin pysyy hyvässä kunnossa. Ja mä oon kyllä tykännyt näistä. Ja sitten nää on tosi kivat nää remmit, että sitten kun pitää tälleen ranteessa, niin sä voit roikottaa näitä. Näitten ainut miinuspuoli on se, että nää on tosi lämpimät. Elikkä mä en pysty käyttämään näitä, jos ei ole tarpeeksi kylmä. Ja mun mielestä on hauskaa, kun jossain niin kuin nettiarvosteluissa, varsinkin ulkomailla, on sillä, että tulee kylmät kädet nämä, että kädet jäätyy, vaikka pidän näitä. Ei jäädy, ei varppina jäädy. Jos jäätyy, niin sit Merinovilla sormikkaat vielä tänne alle, mutta viime talvena ei ollut semmoista hetkeä, että mulla olisi tullut kylmä näiden kanssa. Mikä on hyvä juttu, mutta mun mielestä on myös ikävä laskea, jos niin kuin kädet on niin hikiset. Niin mä oon käyttänyt sitten semmoisia ihan perusrukkasia, mitä mulla on ollut, niin tuolta kaapista sitten niinä päivinä, kun on ollut pikkasen liian lämmin. Mutta joo, oikeastaan näissä niinku omien kamojen tai vuokrakamojen, niin sitten se on käytävä se keskustelu, että et niinku, et ostanko omat vai vuokraanko vai kokeilenko jokaa muiden kamoja vai miten tekee. Ja mä en usko, että siihen on niinku oikeita ratkaisuja, että miten se kannattaa tehdä. Jokainen tekee niinku tavallaan ja tällaan tavallaan. Tää oli mun valinta ja mä en oo katunut sitä hetkeäkään. Mut ehkä
ehkä nämä niinku, jos ostaa, niin nimenomaan se lautasiteet, kengät ja kypärä on se pakollinen juttu. Et ehkä jos niinku kaapista löytyy jotain talvivaatteita, niin niillä sitten pärjää. Mulla on perus laskuhousut, jotka mä oon ostanut joskus kauan aikaa sitten. Uuden takin ostin. Ja sit ostin vähän Merinovilla aluskertaa jostain Prismasta halvalla. Et ei oo pakko ostaa niinku kalleinta mahdollista. Toki jos tykkäät näyttää rinteessä siltä, että sä oot muodikas ja sulla on niinku semmoista kamat jotenkin niinku edustaa vaatemerkkejä ja näin, niin et sit sekin on jokaisen oma valinta. Mutta mä oon vähän mennyt sillä, että mikä mun mielestä näyttää kivalta, ja sit vaikka noissa Merinovilla asioissa, niin ostin on sitten just sieltä Prismasta. No, sitten ne ensiaskeleet, eli kun mä olin saanut noin kamat, niin mua pelotti ihan tosi paljon, että mä en voi lähteä rinteeseen. Ja mulla olisi kyllä ollut sillä lailla varmasti kaveri, joka olisi lähtenyt mun kanssa sinne, tai olisikin lähtenyt, mutta mä en sitten niinku uskaltanut. Ja sitten kun mä aloitin skeittauksen aikoina, niin mä tein niin, että mä menin johonkin syrjäiselle parkkipaikalle ja aloitin siellä. Niin mä päätin, että mä teen tässä snoukkauksessa ehkä saman jutun. Mä otin mun kamat ja menin tuohon meidän lähipaikan leikkipuistolle, siellä on sellainen kukkula ja puhasta lunta ja niin kuin paljon tilaa, niin mä menin sinne. Ja mä opettelin siellä sitten niin kuin laittamaan ylipäätänsä edes noita siteitä kiinni. Mä halusin, että ennen kuin mä menen sinne laskettelurinteeseen, niin mun pitää osata laittaa siteet kiinni, mun pitää osata potkutella vauhtia, mun pitää osata laskea pikkunyppylä alas, olla kahdella niin kuin kummallakin jalalla kiinni siteissä, ja sit mun pitää pystyä nousemaan ylös. Ja ne oli semmosia asioita, mitkä mä niin kuin asetin itselleni ehdoksi. Mä en niitä niin kuin muille asettaisi ehdoksi niin kuin jonkun aloittelemisessa, mutta se oli mulle se juttu, että mä haluan osata nää. Ja mä kävin sit useana iltana, niin kuin oikeesti useana iltana, aina siellä mä opettelin. Mä laitoin siteet kiinni, mä opettelin potkuttelemaan vauhtia. Kaaduin, nousin, laskin yhdellä jalalla aika kiinni ja sitten kahdella jalalla. Ja mä itse asiassa opettelin myös kääntymään siellä. Että olikohan se 52 päivää sekin, kun mä olin saanut ton lauda. Ja menin vasta eka kertaa rinteeseen. Ja se oli mulle hyvä keino, koska mä sain sitä niinku itsevarmuutta siitä hommasta. Että mä pystyn menemään sinne rinteeseen. Ja sit se niinku oli mulle mun mielestä myös hyvä juttu siinä, että et mun ei tarvinnut opetella näitä siellä rinnealueella. Vähän riippuen ehkä rindeistä, että missä sä käyt, mutta kaikkialla ei välttämättä ihan kauheasti tilaa. Ja jotenkin ehkä voi tuntua, että sä oot eessä. Ja sit varsinkin, jos vähän niinku pelottaa ja nolottaa, mikä on siis turhaa, mutta se on ymmärrettävää. Niin jos sulla on tilaa, missä voit tehdä ne muualla, niin tee ne vaikka muualla omilla kamoilla. Et taas niinku jokainen tavallaan. Toinen vaihtoehto olisi ollut se, että mä olisin mennyt lumilautakouluun. Ja mä näinkin siellä vaikka Laajanvuorossa, kun mä olin, niin mä näin siellä, että siellä oli aikuisten lumilautakoulu. Ja se vaikutti ihan tosi fiksulta. Ja siinä se eteneminen oli paljon nopeampaa kuin niinku mun tapauksessa. Mutta mä en halunnut siihen semmoiseen lumilautakouluun, enkä niinku myöskään yksityisopetusta. Se yksityisopetus olisi voinut ehkä ollakin ihan ok, mutta mä olin vähän semmonen, että mä haluan vähän kuunnella mun kavereita ja katsoa YouTube-videoita ihan tosi paljon. Ja onkin katsonut niitä tosi paljon. Ja sitten kun mä katsoin niitä niin paljon, niin mä jotenkin ajattelin, että vitsi, mä tiedän nämä asiat jo. Niin nyt mun pitää viedä nämä vaan käytäntöön. Et ehkä itse ajattelin, että se joku lumilautakoulu olisi vähän turha. Me on se missään useampi, koska mä tiedän jo, mitä pitää tehdä. Mutta mun pitää vaan opetella tekemään se. Mutta ehkä se yksityisopetus olisi näin jälkikäteen voinut olla se juttu, mutta en myöskään kadu sitä, miten tein. No, siinä sitten kun olin potkutellut tuolla pihalla ja mennyt, niin mä kyllä ajattelin pitkään, että tästä ei niinku tuu yhtään mitään. Ja mulla oli semmoisia niinku luovuttamisen fiiliksiä. Mulla saattoi olla sillain niinku pari viikon taukoa, että mä en niinku koskenut lumilautaa. Ja mä mietin, että kun mä niinku myydä koko niinku härpäke, että tästä ei oikeasti tuu yhtään mitään. Ja varsinkin sit siinä vaiheessa, kun mä halusin oppia vielä sen kääntymisen, niin kuin tuolla pihalla ennen sinne rinteeseen menemiseen. Ja mun niin kuin päähän ei vaan mennyt, että miten se lauta pitää niin kuin kääntyä. Mutta mä laitan tähän niin kuin jotenkin jollain tavalla nyt semmoisen videon, minkä mä näin TikTokissa yhtenä yönä. Ja sit mä tajusin, että ei vitsi. Mä olin kattonut niin kuin varmaan satoja videoita, ja niissä ei ikinä neuvottu, että
teen näin. Ja sit mä niinku hokasin, että miten mun jalat pitää mennä, koska mä jotenkin tarviin semmoista visualisointia, että miten mun ruumiin jäsenet osat pitää olla, että se niinku menee oikein. Sitten seuraavana päivänä niin mä menin rinteeseen ja sit mä testasin ja se onnistui. Mä tein mun ekat käännökset ja siinä vaiheessa mulla vähän niinku klikahti, että tästä niinku tuleekin jotain tästä hommasta. Et mä itse asiassa ymmärrän ja mä osaankin jotain. Se oli semmoinen hieno hetki niin kuin siinä aloittelevan lumilautailun urassa. No eka kertaa sitten rinteeseen, no mä päätin mennä tuohon Laajanvuoreen ja mä astin sinne lumimaahan, eli lasten alueelle päivälippu, ja se on kympi. Kympin se päivälippu, ja siinä on sompahissi ja mattohissi. Ja mä pitkään opettelin veneen sillä mattohissille, ja sekin oli jo aika vaikea. Et mulla on aina ollut tosi huono tasapaino, kun mä en oikein harrastanut mitään semmoista niinku tasapainoilulajeja tai harjoituksia tai mitään. Ja ylipäätänsä mun kunto on ollut aina tosi huono. Että kun mä en ole niinku harrastanut mitään ja kaikki semmoinen niinku, koordinaatio ja kaikki on ollut mulle tosi vaikeeta. Niin mä sit pitkään vaan suhasin sillä mattohissillä ja tulin vaan hitaasti alas sieltä semmoista pikkunyppylää. Ja tein sitä tosi paljon, niinku tosi paljon. Mä huomasin, että siellä oli muitakin aloittelijoita, ne eteni jo sinne ylös ja mä vaan hinasin sitä niin kuin ylös alas sitä pikkukohtaa. Ja sit mä menin sinne sompahisseen ja se oli ihan kauheeta. Se oli ihan hirveetä. Musta tuntui, että mä niin kuin kuolen niihin uriin ja mä ajauduin niihin hissitolppiin ja kaaduin ja kaikkea. Ja mä ajattelin, että ei vitsi, tästäkään ei tule mitään. Mutta sit mä menin takas sinne mattohissille ja taas menin sitä ja sitten päätin taas mennä sompahissiin. Ja sit se alkoi niinku onnistumaan pikkuhiljaa. Pääsin puoleen väliin, pääsin sinne ylös asti. Sitten niinku sieltä ylhäältä niinku alas tuleminen, mä pitkään tuli vaan niinku kantaten jarruttaen. Ja no sitten mä opettelin pikkuhiljaa kääntymään ja sit yhtäkkiä se niinku alkoi olemaan lasten leikkiä. Mut niitä kertoja oli monia. Ja joku voi ehkä ajatella, että ne olisit vaan mennyt isompaan rinteeseen ja isompaan hissiin ja näin. Mutta se oli mun tapa. Se oli mun tapa harjoitella. Mä halusin niinku toista ja toistaa sitä samaa peruskaavaa niin kauan, että mä oon ihan varma siitä, mitä mä teen. Ja että niinku, että se on niinku, että mä jotenkin sisäistän sen asian. Niin se oli niinku mun juttu. No, siitä mä sitten päätin, että next step pitää ottaa. Ja Laajavuori on ehkä siitä, no ei nyt huono, mutta jotenkin musta tuntui haasteelliselta ottaa siellä sitä next steppiä. Mä päätin, että mä menen sitten Riihenvuoreen, Muurameen. Mä tiesin, että siellä on toisenlainen lastenrinne, lyhyt, mutta jyrkempi. Ja siinä on sitten kaikkien ehkä vihaamana ruissi. Ja sitten siellä on niin kuin pidempi, jyrkkä, loiva semmoinen sekoitus, niin kuin sitten tavallaan niin kuin toinen aloittelijoille sopiva rinne. Mä menin sitten sinne ja mä laskin sitä lastenrinnettä siinä. Opettelin menee sillä naruhissillä, joka oli ihan kauheata, mutta opettelin menemään. Ja siinä mä sain sitä niinku jyrkkyysharjoitusta heti, että kun se oli jyrkempi. Ja sitten mä päätin, että mä menen sinne, että kun siellä Riihivuorissa, niin siellä mennään päälle. Ja sitten sieltä aina lasketaan alaspäin, eli autolla voi ajaa sinne ylös ja sitten sieltä aina lasketaan. Mä päätin, että mä pääsen kyllä alas. Mä pääsen alas sen rinteen ja jos mä en pääse ylös sitä sillä sompahissillä, niin mä sitten vaikka kävelen sen. No, mä pääsin ekaa kertaa alas ja mä olin niin huojentunut siitä, että mä pääsin alas vaikka niin kuin kantaten. Mä pääsin alas ja pääsin ylöskin. Pääsin uudestaan alas, uudestaan ylös ja sitä mä sitten niinku siinä suhailin. Suhailin ja taas sain niinku uutta luottamusta siihen, että opin uutta ja opin vähän kääntymään ja niitä hissejä siihen niinku varmuutta. Ja se Laajavuoren ja Riihivuoren sompahissit on vähän erilaisia. Ja siitäkin tuli semmoista niinku varmuutta, että mä pystyn menemään niinku eri hisseillä, eri jyrkkyyksiä ja jotenkin niinku selviän ja edistyn tässä. Ja se edistyminen ehkä oli niinku mahtavaa, että niinku mä edistyn jossain, niin se tuntuu ihan tosi hyvältä. Et ei niinku jämähä paikoilleen. Koska musta niinku välillä tässä mun niinku projektissa tuntuu, että mä vähän niinku jämähin.
Ja sitten se niinku alkaa tuntua tylsältä ja vähän epätoivoiselta. Että se niinku ihminen kaipaa edistystä. No mun ekan talven tavoite, minkä mä asetin jo varmaan silloin, kun mä ostin ton laudan, tai itse asetinkin, että mun pitää päästä vähintään kerran laskemaan isomäki ja tulla ankkurihissillä ylös. Ja mä saavutin sen. Mä saavutin sen vielä yksin. Mä olin ollut, tai olinkin Riihivuoressa, ja sitten mä snapchattasin mun kaverin kanssa, ja se oli sillä, että ei kun nyt vaan meet sinne, että meet vaan sinne. Ja sitten mä olin, että ei, en meet, ei tästä tule mitään. No, mä oon vähän arkajalka, mutta mä oon silti vähän yllätyshullu. Tai sillä jollakin tapaa sitten kuitenkin. Niin sitten mä päätin, että mä pääsen sen alas, vaikka pyllymäkeä. Ja jos ei mitään muuta, niin mä kävelen sen mäen vaikka ylös tai jotain niinku, kävelen sitten vaikka sitä autotietä sinne rinteen yläpuolelle. Niinku ihan sama, mutta mä nyt niinku teen sen. Mä pääsin alas, mä pääsin ylös. Mä muistan vieläkin, kun mä siinä hissillä kyselin, tai sanoin, että mä oon ekaa kertaa ankkurihississä, mitä mun pitää tehdä. Ja sitten se oli silleen, otat tämän kapuleen ja pidät vaan kiinni ja selviät ylös asti. Ja vitsi, mä selvisin. Se oli ihan tosi mahtava tunne ja jotenkin. Mä muistan sitten, kun mä istuin siellä vuoren päällä niin kuin semmoisella grillikodalla siinä, ja sitten mä olin vaan, ei vitsi, että vähän tärisin siinä, ja olin sellainen, että ei vitsi, että mä tein sen. Mä oon, niin kuin, mä oon saavuttanut sen mun tavoitteen, niin kuin, minkä mä oon niin kuin asettanut, niin mä oon niin kuin saavuttanut sen ennen kuin kausi on loppu. Se oli ihan tosi mahtavaa. Sitten mä menin niin kuin uudelleen, ja se oli mahtavaa. Sitten mä tajusin, että tästä ehkä tulee mun laji. Sitten mun toinen semmoinen tavoite ehkä vähän oli just, että pitää maksaa omat kamat takaisin. Ja mä maksoin omat kamat takaisin. Mä laskin, että jos mä olisin aina vuokrannut, kun mä kävin eri paikoissa laskee, että jos mä olisin niin kuin vuokrannut ne kamat, niin missä vaiheessa ne maksaa itse takaisin, niin mä kävin niin monesti laskemassa, että ne maksoi itsensä takaisin. Mä jossain vaiheessa lopetin laskemisen jossain 20 kerran jälkeen mä lopetin laskemisen, että ei mun kannata enää laskea näitä laskukertoja, että niin, kuin niin monesti kävin. Et mulla oli kyllä tosi hyvä se eka kausi, että mä kävin paljon tuolla takapihalla, kävin paljon siellä Laajanvuorella sitten rinteessä ja sitten kävin Riihivuoressa. Täytyy kyllä sanoa, että pari kertaa semmoista harmittaa, että en mennytkään laskemaan pari päivää, mutta mun mielestä oli tosi hyvä onnistunut ensimmäinen laskukausi myös määrällisesti. No ensi kausi sitten, no laudan huolto, sen mä haluan opetella. Mä olin vähän jo huolissaan tosta mun laudan pohjasta, sen vahauksesta ja kaikista tämmöisistä. Mä itse asiassa Laajanvuoren huollossa sitten kävinkin. Ja siellä se työntekijä oli sillä, että ei mitään hätää, että tää lauta on ihan tosi hyvässä kunnossa. Ja mä olin sillä, että huh. Mutta ensi talveksi mä haluan opetella itse huoltaa ton mun laudan pohja, eli vahaamaan. Ja ajattelin ostaa sitten raudan ja vahaa. Ja se on semmoinen juttu, että mä haluan osata huoltaa mun kamat. Tää koskee myös mun muita harrastuksia, skeittausta, kitaran soittoa, kameroita, kaikkea. Et perusasiat pitää osata tehdä itse omille välineilleen. Kovempaa ajoa, lujempaa laskemista, kaartamista, siis kääntymistä. Mä haluan mennä enemmän kantille, niin kuin kantin varaa. Sillä lailla, että lauta oikeasti niin kuin kääntyy ja näin. Että se on mulla vielä vähän semmoista niin kuin huteraa. Mä kyllä osaan sen, mutta huteraa. Mutta sehän vaan tulee sille, että laskee ja laskee. Siihen ei oikein muu auta. Isoja rinteitä. Mä haluan laskea isompia rinteitä. Isommilla tarkoitan siis sitä, että mä haluan vaikka mennä Himokselle. Mä haluan Riihivuoressa laskea. Vähän paria muutakin rinnettä, en kyllä ehkä vielä mitään mustia rinteitä, mutta muita rinteitä haluan laskea. Että varmaan kausi ehkä alkaa taas jollain lasten maareissulla, mutta niin kun haluan mennä isompia rinteitä ja isompia hissejä. Ja hisseistä ensimmäisen kauden jälkeen osasin käyttää erilaisia sompahissejä, mattohissejä, naruhissejä, ankkurihissejä, niin ensi kaudelle ja tuleville kaudelle jää sitten tuolihissi ja kondooli. Tuolihissin pystyy täällä Jyväskylän alueella tai Jämsässä niin Himoksella vetämään. Tuolihissi sitten, tai toi kondolihissi, niin siihen pitää sitten lähteä jonkin vähän pidemmälle reissulle. Sitten ensi kauden tavoite on myös, että mä haluan laskea mun kavereiden kanssa. Mä oon ollut vähän semmoinen yksinäinen laskija.
mä oon siis käynyt laskemassa enemmän yksin kuin kavereiden kanssa, huomattavasti enemmän. Ja oon käynyt laskemassa siis vain yhden ystäväni kanssa. Ja mä oon ehkä vähän nolottanut se laskeminen, kun mun potentiaaliset laskukaverit on vähän niin kuin mua parempia ja laskenut mua pidempään, niin sitten mä oon vähän niin kuin nolottanut, vaikka se on turhaa. Ja niin kuin ei kukaan ole sanonut sillä, että ei voisi lähteä laskemaan sen takia, että mä oon nolo. Että se on niin kuin omassa päässä. Mutta haluan ensi talvena laskea paljon enemmän muiden kanssa, koska se on kivempaa ja näin. Mutta en edelleenkään pelkää mennä laskemaan yksin. Se on myös mun semmoista omaa aikaa ja mun oma harrastus. Ja se ei niinku haittaa mua. Mua ei haittaa olla siellä niinku yksi. Et se on vähän semmoinen niinku omaa terapiaa, niin sanotusti. Mutta mä oon myös huomannut, että mulla on ollut tosi kiva laskea se mun ystävän kanssa. Ja se on myös semmoista niinku ajanviettoa. Ja ehkä ylipäätänsä niinku jotenkin korostaa sitä, että et ei se, että paljonko sä laskit, vaan se, että oliko sulla kivaa. Oliko sulla kivaa, mitä sä teit? Että ennemminkin se matka kuin se niinku kaikki muu. Että vaikka sä menisit vaan laskemaan kerran ja kahville, mutta jos sulla oli kivaa, niin se riittää. Semmoinen mentaliteetti pitää niinku muistaa pitää jatkossakin. Sitten oli muutamia kysymyksiä, mitä oli tullut, kun mä joskus aikoinaan jo kauan aikaa sitten laitoin semmoisen boksiin Instagramiin ja muualle, että mitä niinku jengi haluaisi kysyä multa. Ja sitten itse asiassa pari kysymystä on semmoinen, mitä tuli jo aiemmin niinku tässä matkan varrella. Ensimmäinen kysymys oli, että mikä on ollut parasta tässä matkassa. Niin ehdottomasti se, että on ylittänyt itsensä ihan tosi kovasti. Että se niinku katsoo nyt noita videot, mitä mä oon tehnyt, tai ottanut itsestäni niinku se lähtökohti ja siihen, mihin loppujen lopuksi päätyi. Että se loppu päätyi siihen, että mä menin mun kaverin kanssa kahdestaan ankkurihississä. Ihan niinku uskomaton. Kyllä mun oma tavoite oli se, että mä menen yksin sillä ja menen kaksistaan. Ja kumpikin on laudalla. Jotenkin se, niinku, että vitsi mä onnistuin jossain. Se oli jotenkin niin, kuin, niin vaan mahtava tunne. Että musta on niin kuin johonkin ihan uusiin asioihin, jos mä vaan niin kuin haluun. Sitten oli kysymyksenä, että millainen lumi on täydellinen lautailuun? Varmaan vastaus, että kaikki lumi, kunhan lunta. Mun omat suosikit on ehkä puuterilumi ja sit kevätlumi. Ei vitsi, niin kuin kevätlumi, semmoista vähän sohjoa, pehmeetä. Se on niin kuin tosi, ja sit puuteri. Puuteri on niin kuin tosi jeppis. Ja näissä ehkä yhdistävänä tekijänä on se, että kummassakin vauhti vähän ainakin mun mielestä hidastuu, jotenka niissä keliolosuhteissa opettelu on paljon helpompaa. Mun mielestä vaikein keli on semmonen niin kuin ihan jää, tai siis kaikki ihan vihaa jäätä, mutta semmonen niin kuin tosi kova, mä en osaa mennä siinä, että mun taidot ei oikein riitä vielä sellaiseen. Ja mulla kävikin talvella vähän pahasti sillä, että oli siis ollut eka vähän lämmintä, sitten oli vedetty rinteet minttiin, seuraavana yön oli tullut pakkasta, ja ne oli jäätynyt. Jotkut tykkää semmoista ihan tosi paljon, mutta mä en yksinkertaisesti uskaltanut oikein laskea, että se vauhti oli mulle liian kova, ja mä sitten lensinkin selältäni, ja mulle lähti ilmapihalle. Se jotenkin ei ollut mun juttu. Mutta mä ostin sitten selkäpanstari sen jälkeen, ja no kaikkea tämmöistä, mutta joo. Pehmeä on sitten puuteria tai loskaa, niin sanotusti niin tykkään. Tärkeimmät varusteet. No jos niinku laskuvarusteita ei lasketa, niin kypärä. Kypärä. Ilman sitä, mä voin mennä ilman hanskoja ja vaikka ilman vaatteitakin rinteeseen, mutta ilman kypärää en menisi. Sitten kysymys, että oliko skeittaamisesta hyötyä. Alun perin mä olin sitä mieltä, että siitä ei ollut mitään hyötyä. Se toi alussa vaan ongelmia. Ja ne ongelmat oli se, että mä olin myös snowskeitannut ja normiskeitannut. Ja kun sä kaadut, niin sä saat sun jalat irti. Tai jos menee liian lujaa, sä saat sun jalat irti. Niin kuin hyppäät vaan tai jotain muuta vastaavaa. Mutta lumilaudessa sun jalathan on kiinni, kumpikin. Se toi niin kuin vaikeuksia. Se toinen asia, missä tuli vaikeuksia, niin oli se, että kun skeitataan, niin sun etujalka kääntyy eteenpäin, sit sä potkit vauhtia, niin lumilaudassa sun jalat on koko ajan näin, ja sun pitää potkia vauhtia. Niin se mulla se tavallaan asento, kun skeitatessa mun asento vaihtuu jo itsestään, niin lumilautailussa mä yritin tehdä sitä samaa asennon vaihtumista, mutta se ei vaihdu, koska sulla jalat kiinni eri tavalla.
Toki nykyään on jotain semmosia ihmissiteitä tai jotain lisää härväkkeitä, että sä saat käännettyä sun etujalankin, mutta mulle ei semmosia oo. No, sit tälleen kauden lopussa tai nyt niinku kesällä, niin olisit ehkä jotain hyötyä. Mä en niinku fyysisesti oo hyvässä kunnossa ja en oo niinku hyvä myöskään skeittaamaan. Mut ehkä semmonen niinku jonkunlainen ymmärrys kuitenkin siitä lajista. Ja sit ehkä siitä niinku, että kyllä mä pystyn siihen. Se on jotenkin vaikea selittää. Mä en tavallaan usko, että sun pitäisi tai ei sun pidäkään niinku skeita tai lonkkaroida. Jotta sä voit aloittaa lautailun. Tai et siitä ehkä varmasti se olisi jotenkin överi hyvä. Mutta kyllä sit varmaan jotain hyötyä ehkä niin kuin oli. Ehkä semmoista niin kuin luottamusta siihen tekemiseen ja varmaan semmoista niin kuin piiloapua ehkä enemmänkin. Mutta alussa varsinkin niin enemmän ehkä toi hankaluuksia. Kiitos kun katsoitte videon. Tää on nyt tää loppupuolella. Tästä tuli aika pitkä ja varmasti jotain unohin sanoa. Ja on joutunut lisäillä tähän videoon niin kuin päälle jotain juttuja edittipöydällä tai jotain vastaavaa. Mutta mä toivon, että tästä oli ehkä jotain hyötyä, että oli ehkä semmonen mullekin tämmönen vähänlainen päiväkirja, jotenkin vähän tämmönen tsekkaus myöskin ääneen, että mistä mä aloitin ja mihin mä oon tullut ja mitä mä niinku haluan. Mutta jos mä oon unohtanut sanoa jotain tai haluat kysyä jotain tai jotain vastaavaa, niin kirjoita tonne kommentteihin tai laita mulle DM jossain Instagramissa tai kysy, missä kysyt, mutta ehdottomasti vastailen kysymyksiin, jos osaan vastata niihin, jos en osaa, niin etsitään vastaus sulle yhdessä. Voit kysyä ihan mitä tahansa liittyen tähän lumilautailuun. Ei ole tyhmiä kysymyksiä. Mä olisin itse toivonut, että et olisi ollut enemmän semmoisia paikkoja, missä olisi voinut kysyä ihmisiltä ja kaikilla ei ole kavereita, ketkä lautailee. Mulla oli onneksi mennyt hyvä tilanne, että mulla oli frendejä, jotka lautailee ja näin, mutta ja niin, mut. Kiitos, että katsoit tämän videon ja kerropa se syy sitten, että miksi et aloittaisi lautailua ensi talvena.